Eli tänään meillä vieraana R-Syke, eli Suomen nopein räppäri. Hän räppäsi aikoinaan ennätystehtaassa jopa 711 tavua minuutissa. Eli meillä on tänään haastettaa vanha R-Syke. Pystytkös johonkin mihin muut ei pyke? Esimerkiksi räppää ihan sikanope. Näytä meille mallia niin et irtoo tupee. Näin se menee jäpä, älä höpötele syvellä tuhatta ja sata epäköpötele. Niin kuin eläkälä nyt jotain noitavalle kun merivitapolla. Ja sillä ventakatolla laduteni satana muisella tavalla livenä lavalla. Ettei todellakaan kannata sille kapalata tavaamalla. Salan kavakannata napata namansa vakapa syönnidin kapseli satana. Kylläpäs oot melkonen räpättäjä. Tässähän alkaa alahuuli jo väpättämään. Susta ei oo hetkeen kuulunutkaan mitään. Tuleeko musaa silti puskettu lisää? Promon levy jälkeen tosiaan tullut vähän raitoja. Kulunut aika lähinnä kotona vaihelleessa kakkavaipoja. Mut edelleen väsätään tulevaisuudessa tuleva ulos parempaa musaa. Ja otetaan myös videokamerat mukaan. Siisti kuulla, et sulta tulee uutta matsku. Voi sitten nostaa levyn, laittaa sen povitasku. Mikä on tällä hetkellä sun päällimmäinen fiilis? Mistä aiheesta tekisit tällä hetkellä biisin? No ehkä jostain iloisesta kunnon kesä tulossa. Kun silvoin aurinkoisemmin mieli taas mennä ulos. Ja unohtaa talvipakkaset, villasukat ja myssytkin. Harmi vaan et se vaihtuu niin äkkiä syksyksi. Se on kyllä kova aihe tän hetkiseksi biisiksi. Jos saisit valita kenen kanssa tekisit fiitin. Kuka se ois ja mitä kysyisit siltä? Nyt saat kysy mitä vaan, kuhan asiallisena pysy. Ehkä se ois joku Tech9 tai Eminemi. Mut siinä kohtaa ne massitkin varmasti menis heti. Niinpä kysyisinkin ekana mitä se fiitti kustantaa. Ottaisi laina ja ehkä alkaisi riimiä rustaamaan. Okei vielä jos heität vähän mihin halut rajaa. Kunhan se ei oo mautonta tai haukut toimittajaa. Muuten lähden pois tai ympärinsä härää. Eli kannanotto siihen mikä Suomessa on väärää. Suomessa on vielä niin vitusti epäkohtia, ettei niitä kannata meikäläisen enää pohtia. Kun siinä voi vaikka päänuppi räjähtää. Jos jotakin toivoisin, niin toivoisin et osattais iloita vähästä. Onks luku 711 pysynyt samana? Oot aikamoinen jäbä, paha vastustajana. Viimeisiksi sanoiksi jätetään biitti soimaan. Lainit jolla haluisit tehdä täällä historiaa. On ihan sata varma et pystyisin enkä parantamaan. Antaa palaa 1000 ja 100, mutten varmaan jaksa ihan vielä tehdä sitä. Kun on paljon muutakin, anna nyt kuitenkin semi nopeasti pienen luunapin. Sikidi saippi, tylyt ja kikidi kaikki. Pysyhän nelikin vait, jos pihivi paistin pannulle. Nostatin jyrän sun yli kurikisi painis. Sun musalle ei kostu kun silmä kulma tekee ja käsäkä käteen. Eikä sun nämäkään lämpösen näkee sut lavalla ja sano vähemmän häpeä. Etkä niin vähällä pääse, vielä voit hymyillä niin että korvat kastuu. Mutta tuut ennen pitkään sanoistasi ottaa vastuun. Kun Sallan karhu nostaa taas sun ilman sun kannattaisi pysytellä helvetin kaukana siitä. Niin voit joku päivä ehkä vielä ottaa se homma haltuun.